Ajoneuvotarkastus. Hyvää päivää. Voisinko nähdä henkilöllisyystodistuksesi ja ajoneuvon paperit? Totta kai. Tässä ovat ajokorttini ja rekisteriotteeni. Kiitos. Minne olet menossa tänään? Olen menossa kaupunkiin töihin. Selvä. Mikä on matkasi tarkoitus? Minulla on kokous toimistolla. Hyvä. Voinko tarkastaa tavaratilan? Kyllä, tietysti. Anna kun avaan sen. Kiitos. Onko sinulla mitään ilmoitettavaa? Ei, minulla on vain laukku ja kannettava tietokone. Selvä. Kaikki näyttää hyvältä. Hienoa, voinko jatkaa matkaa? Kyllä, voit mennä. Hyvää matkaa. Kiitos paljon, mukavaa päivää. Huoltoasemalla. Anteeksi, voisitko auttaa minua? Tietysti. Miten voin auttaa? En tiedä, mikä polttoaine autoon tulee. Onko sinulla bensiini- vai dieselauto? En ole varma, se on vuokra-auto. Okei. Katsotaan yhdessä. Missä on tankin kansi? Luulen, että se on tässä vasemmalla puolella. Hyvä. Katso. Tässä lukee 95. Se on bensiini. Ymmärrän. Kiitos. Miten pumppua käytetään? Se on helppoa. Ensin valitse numero 95 tästä. Selvä. Painanko tätä nappia? Kyllä, aivan oikein. Sitten ota pumppu. Näin. Kyllä. Laita se tankkiin ja paina liipaisinta. Kiitos. Voinko maksaa kortilla? Kyllä, voit maksaa sisällä kassalla. Hienoa. Missä on lähin kahvila? Se on 5 kilometrin päässä oikealla puolella. Kiitos avusta. Ole hyvä. Turvallista matkaa. Rutiininomainen liikennetarkastus. Hyvää iltaa. Poliisi. Voisinko nähdä ajokorttisi? Hyvää iltaa. Totta kai. Tässä on. Kiitos. Tarvitsen myös ajoneuvon rekisteripaperit. Ne ovat hansikaslokerossa. Hetki. Ei kiirettä. Mistä tulet tänään? Tulen töistä. Helsingistä. Ja minne olet menossa? Olen menossa kotiin, Espooseen. Selvä. Oletko juonut alkoholia tänään? En. En ole juonut mitään. Hyvä. Tiedätkö, mikä on nopeusrajoitus täällä? Luulen, että se on 80 kilometriä tunnissa. Aivan oikein. Tämä on maantie. Joten 80 on oikea. Ymmärrän. Ajoinko liian nopeasti? Ei. Kaikki on hyvin. Tämä on vain rutiini. Selvä. Hyvä kuulla. Kaikki paperit ovat kunnossa. Kiitos. Voinko jatkaa? Kyllä. Voit mennä. Aja turvallisesti. Kiitos paljon. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa sinullekin. Renkaan puhkeaminen. Voi ei.
Rengas on rikki. Mitä teen nyt? Hei! Tarvitsetko apua? Kyllä, kiitos. En osaa vaihtaa rengasta. Ei hätää. Minä autan sinua. Onko sinulla vararengas? En tiedä. Tämä on vuokra-auto. Selvä. Katsotaan tavaratilasta. Avaan sen. Näitkö mitään? Kyllä. Tässä on vararengas ja tunkki. Hienoa. Miten tämä toimii? Ensin laitetaan tunkki auton alle. Tähän kohtaan. Kyllä. Aivan oikein. Hyvä. Entä sitten? Sitten nostamme autoa ylös. Vau, se toimii. Nyt irrotan mutterit. Katso. Ymmärrän. Se näyttää helppoa. Kyllä. Se ei ole vaikeaa. Nyt otan rikkoutuneen renkaan pois. Sinä olet todella taitava. Kiitos. Nyt laitan uuden renkaan. Voinko maksaa sinulle? Ei tarvitse. Olen iloinen, että voin auttaa. Olet todella ystävällinen. Kiitos paljon. Ole hyvä. Hyvää matkaa. Pikaruokaravintolan autokaistalla. Tervetuloa. Mitä saan tarjota? Hei! Haluaisin aterian, kiitos. Meillä on hyvä tarjous tänään. Haluatko kuulla? Kyllä. Mikä se on? Ateria hampurilaisella, ranskalaisella ja juomalla. Kuulostaa hyvältä. Otan sen. Mainio. Mikä hampurilainen? Juustohampurilainen, kiitos. Selvä. Iso vai pieni juoma? Iso koola, kiitos. Hyvä. Haluatko jotain muuta? Kyllä. Haluaisin myös jälkiruoan. Meillä on jäätelöä ja omenapiirakkaa. Otan omenapiirakka, kiitos. Täydellinen. Onko tämä mukaan vai paikan päälle? Mukaan, kiitos. Selvä. Se on 12 euroa. Aja seuraavalle ikkunalle. Kiitos. Voinko maksaa kortilla? Kyllä tietysti. Tervetuloa. Tämä oli nopeaa. Kiitos paljon. Ole hyvä. Hyvää ruokahalua. Kadonneen esineen hakeminen. Anteeksi. Olin täällä aiemmin. Hei. Miten voin auttaa? Luulen, että unohdin lompakkoni tänne. Ai voi. Milloin olit täällä? Noin tunti sitten. Kahvilassa. Selvä. Millainen lompakko se on? Se on pieni. Musta nahkalompakko. Onko siinä jotain erityistä? Kyllä. Siinä on punainen avaimen perä. Hetki. Tarkistan löytötavaroista. Kiitos paljon. Kyllä. Tässä on musta lompakko punaisella avaimenperällä. Voi kiitos. Se on minun. Hienoa. Voinko nähdä henkilöllisyystodistuksesi? Totta kai. Tässä se on. Kiitos. Kyllä, tämä on sinun lompakkosi. Olen niin helpottunut. Kuka sen löysi? Toinen asiakas löysi sen pöydältä ja toisen meille. Ihmiset ovat niin ystävällisiä. Kyllä. Onneksi. Ole varovainen jatkossa. Olen. Kiitos suuresti avusta. Ole hyvä.
Mukavaa päivää. Auto hinattiin laittoman pysäköinnin vuoksi. Anteeksi. Oletko tämän auton omistaja? Kyllä olen. Mitä tapahtuu? Autosi on pysäköity kiellettyyn paikkaan. Voi ei, en huomannut kylttiä. Valitettavasti tämä on vammaispysäköintipaikka. Olen todella pahoillani. Voinko siirtää sen nyt? Valitettavasti ei. Auto on jo nostettu. Mitä? Mihin se viedään? Se viedään säilytysalueelle. Miten saan sen takaisin? Sinun täytyy mennä säilytysalueelle. Missä se on? Se on Pasilassa. Työpajan kadulla. Mitä asiakirjoja tarvitsen? Tarvitset ajokorkistasi ja rekisteriotteen. Paljonko se maksaa? Hinaus maksaa noin 200 €. Se on paljon rahaa. Kyllä, siksi on tärkeää lukea kyltit. Ymmärrän. Milloin voin hakea sen? Säilytysalue on auki huomenna kello 8 alkaen. Kiitos tiedoista. Olen oppinut läksyn. Ole hyvä. Ja muista pysäköidä laillisesti. Matkustaja voi huonosti. Ai, en voi hyvin. Mitä sinulle kuuluu? Oletko kunnossa? Minua huimaata, minulla on pahoinvointia. Voi ei. Avaan ikkunan, niin saat raitista ilmaa. Kiitos. Se auttaa vähän. Haluatko vettä? Minulla on pullo täällä. Kyllä, kiitos. Voisinko saada vähän? Totta kai. Tässä, juo hitaasti. Kiitos. Olen pahoillani. Ei hätää. Tärkeintä on, että sinä voit hyvin. Ehkä matkustaa liikaa minulle. Ymmärrän. Pysähdyn seuraavalle levähdysalueelle. Oletko varma? En halua häiritä. Ei se ole häiriö. Terveytesi on tärkeintä. Olet todella ystävällinen. Hengitä rauhallisesti ja syvään. Okei, yritän. Se auttaa. Hyvä. Haluatko rauhallista musiikkia? Kyllä, se olisi kivaa. Tässä on levähdysalue. Pysähdyn. Kiitos. Tarvitsen vain hetken. Ota aikaa, ei ole kiirettä. Voin jo paremmin. Voimme jatkaa. Oletko aivan varma? Kyllä, kiitos sinulle. Olet todella auttavainen. Ole hyvä. Kerro, jos tarvitset jotain. Kyydin tarjoaminen. Hei! Tarvitsetko kyytiä jonnekin? Ai, kiitos. Kyllä, se olisi todella mukavaa. Minne olet menossa? Olen menossa rautatieasemalle. Täydellinen. Minäkin menen keskustaan. Todella. Se on onnekasta. Nouse kyytiin, laita laukku taakse. Kiitos paljon. Tämä on todella ystävällistä. Ei mitään, olen iloinen, että voin auttaa. Oletko täältä kotoisin?
Kyllä, olen. Asun täällä koko ikäni. Wow! Tunnetko kaupungin hyvin? Kyllä, melko hyvin. Entä sinä? Minä olen uusi täällä. Muutin kuukausi sitten. Tervetuloa. Pidätkö kaupungista? Kyllä, se on kaunis ja rauhallinen. Hienoa kuulla. Missä työskentelet? Työskentelen pankissa keskustassa. Se on hyvä paikka. Käytkö junalla töihin? Kyllä, joka päivä. Se on helppoa. Tässä olemme. Rautatieasema on tässä. Kiitos kyydistä. Voinko maksaa sinulle? Ei tarvitse. Mukavaa päivän jatkoa. Kiitos vielä kerran. Hyvää päivää sinullekin. Pysäköintiriidan ratkaiseminen. Anteeksi, autosi tukkii minun autoni. Voi ei, olen todella pahoillani. En pääse pois parkkipaikalta. Olen niin pahoillani, siirrän sen heti. Kiitos. Minulla on kiire. Ymmärrän. Tämä on minun vikani. Miksi pysäköit noin? Olin kiireessä enkä ajatellut. Ymmärrän, mutta se on todella hankalaa. Olet täysin oikeassa. Tämä on ensimmäinen kertani täällä. Okei, ei se mitään. Tapahtuuhan sitä. Kiitos ymmärryksestä. Siirrän auton nyt. Hyvä. Kiitos. Hetki vain. Käynnistän auton. Ei kiirettä. Mutta olisin kiitollinen. Valmis. Peruutan nyt. Hyvä. Nyt pääsen ulos. Kiitos. Olen todella pahoillani tästä. Ei se mitään. Olemme kaikki kiireisiä joskus. Olet hyvin kärsivällinen. Kiitos. Ole hyvä. Hyvää päivää. Hyvää päivää sinullekin. Ja anteeksi vielä. Ei haittaa. Näkemiin.